Tervetuloa taas mukaan. Meillä on tänään käsittelyssä sun toimittamia lähteitä. Ja nämä käsittelee lasten ja nuorten tukemista ja tulevaisuuden rakentamista. Mennäänpä suoraan asiaan. Eli heti alkuun se nousee tosi vahvasti esiin näissä sun materiaaleissa, että hyvä lapsuus ja nuoruus, siis ne kaikki harrastukset ja kaverit ja se, että kokee tekevänsä jotain merkityksellistä, se kantaa niin kuin tosi pitkälle elämässä. Ja se päätavoite tuntuu olevan, että ehkäistään sitä syrjäytymistä ja eriarvoistumista. Niinkö? Joo, just näin. Ja se, mikä tässä on mun mielestä tosi kiinnostavaa, on just se ennaltaehkäisyn painotus. Eli näissä lähteissä puhutaan paljon harrastuksista ja siitä mielekkäästä tekemisestä, ja nehän on ihan konkreettisia keinoja tukea sitä, että nuori kiinnittyy yhteisöön ja yhteiskuntaan ylipäätään. Syrjäytyminenhän on usein just sitä, että tipahtaa niin kuin koulutuksen ja työelämän ulkopuolelle, ja sosiaaliset verkostot kapenee. Ja sitten kun mainitaan se, että kaikilla ei ole samoja mahdiksia osallistua, esimerkiksi just vaikka kustannusten takia johonkin harrastukseen, niin siinä tulee tämä eriarvoisuus tosi selvästi esiin. Aivan, joo. Ja toi taloudellinen kynnys, se on varmasti monelle ihan todellinen juttu. Ja hei, tässä kohtaa nouski esiin tosi hyvä konkreettinen esimerkki sieltä sun lähteestä. Porin Ponitalli Ry. Kerrotko vähän, miten se liittyy tähän isompaan kuvaan? Joo, siis Porin Ponitalli on just hyvä esimerkki siitä, miten tämä yleinen tavoite, eli eriarvoisuuden vähentäminen ja osallisuuden tukeminen, miten se voidaan käytännössä toteuttaa. Siinä lähteessä kerrottiin, että se tallin toiminta on suunnattu ihan erityisesti niille perheille, joilla ei muuten olisi taloudellisesti mahdollista kustantaa lapselle tai nuorelle sitä hevosharrastusta. Okei. Eli ne ei vaan tarjoa sitä harrastusta, vaan ne aktiivisesti purkaa sitä taloudellista estettä. Ja sehän voi just johtaa siihen, että nuori jää ulkopuolelle harrastuspiireistä ja ehkä sit muistakin sosiaalisista kuvioista. Aivan. Eli se näyttää hyvin, miten paikallisella ja just kohdennetulla toiminnalla voidaan vastata aika isonkin yhteiskunnalliseen haasteeseen. Joo, eli ei riitä, että on niitä mahdollisuuksia, vaan niiden pitää olla oikeasti saavutettavissa. Ihan kaikille. Taustasta riippumatta. Tämä kuulostaa todella tärkeältä pointilta. Ja sitten siellä sun lähteessä viitattiin myös laajemmin siihen tuen tarpeeseen. Puhuttiin lahjoituksista ja kannattajajäsenistä, jotta tällainen toiminta ylipäätään pysyy pystyssä ja voi kehittyä. Se on varmaan se toinen puoli tässä. Kyllä, ja se on ihan kriittinen osa tätä kokonaisuutta. Porin Ponitallin kaltaiset toimijat, jotka tekee tosi arvokasta työtä just syrjäytymisen ehkäisyssä ja tasa-arvon edistämisestä, ne on usein aika riippuvaisia ulkopuolisesta rahoituksesta ja vapaaehtoistyöstä. Ja näissä sun lähteissä tuodaan esiin just tämä resurssien tarve, ja se alleviivaa sitä, että ei tämä toiminta ole mikään itsestäänselvyys. Sen ylläpitäminen vaatii jatkuvaa panostusta niin yhteisöiltä kuin laajemminkin tukijoilta. Joo. Ilman niitä riittäviä resursseja on tosi vaikea varmistaa, että toiminta jatkuu ja on laadukasta, saati sitten, että sitä voisi laajentaa tavoittamaan vielä useampia nuoria. Eli yhteisön tuki on siis ihan avainasemassa, jotta nämä tärkeät palvelut ja mahdollisuudet pysyy elossa. Ja voi auttaa just niitä, ketkä sitä tukea eniten tarvii. Näiden lähteiden ydinsanoma, niin se on aika selkeä. Kun panostetaan lasten ja nuorten mielekkääseen toimintaan ja erityisesti varmistetaan, että niitä osallistumisen esteitä, kuten just niitä taloudellisia kynnyksiä, madalletaan, niin silloin investoidaan ihan suoraan syrjäytymisen ehkäisyyn. Aivan. Ja se on investointi paitsi siihen yksittäisen nuoren tulevaisuuteen, mutta myös laajemmin oikeudenmukaisempaa ja tasa-arvoisempaan yhteiskuntaan. Kiitos tästä tiivistyksestä. Tämä keskustelu herättää kyllä ajatuksia. Ja hei, jätetäänpä sulle kuuntelija vielä pohdittavaksi tällainen ajatus. Kun näissä lähteissä painotettiin niin vahvasti just harrastusten merkitystä ja sitä syrjäytymisen ennaltaehkäisyä niiden kautta, niin mitä muita keinoja tai tukimuotoja voiskaan olla? Tai mitä pitäisi vahvistaa, jotta me voitaisiin varmistaa, että ihan jokainen nuori saa ne parhaat mahdolliset eväät elämänsä varten, riippumatta siitä, onko just se tietty harrastus se juttu?